sä myös näytät siltä, että sun tehdään sen Netflix-dokkari joskus. Ette näy siihen. Te elätitte mene siihen esille. Otetaan mulle isot aplodit. Moikka! Tervetuloa Kumpula Stand-up-klubille. No ketkä sun top 5 suomalaiset koomikotta? Matti Paalanen. Matti Paalanen. Ja Köpi. Ja Köpi. No niin, kaksi. Muistatko sä ketään koomikoita? Nää, ketä Jami sanoi. Joo. Eli... Sä unohdit ne jo sen. Joo, sen, no, sen, no, joku sen, Matti, joo. Sitä mä joo, Matti. Köpi. Joo, Köpi. Köpi. Hedberg. Joo. Joo. Ja Niko Kivänen. Niko Kivänen. Jos ne pitäis laittaa järjestykseen, niin kuka sen kuuluu? Köpi. Köpi. Ja täällä on lavalla ihan mahtava Köpi Kallio! Jenni ja Jami, olis Köpi kova? Oli. Oli kova. Best. Mä arvostan sitä, ettei te lähtenyt Köpin jälkeen pois. Ei me olla niin törkeitä. Te ette ole niin törkeitä. Joku tästä ois lähtee. Voinko hän vessajonossa vielä? On. Katsotaan, koska hän tulee. Tuleeko hän sieltä? Ja iso tapuori! Virittelin jotain eturauhasvitsiä päässä, kun sä oot niin nuori, että sulla se ei oo ongelma. Mikä sun nimi on? Jorma. I don't believe you. Nimi muuten. Mm, meidän sä sanoit, en usko. Mikä sun nimi on? Lotta. Lotta, sen mä uskon. Jorma ja Lotta. Jorma, sä vaikutat mielenkiintoiset tyypit. Mitä sä teet päivisi? Okei, otetaan toinen aihe. Mikä on mielenkiintoisinta sussa? Uteliaisuus. Uteliaisuus. No, se on hyvä piirre. Missä oot tänään ollut utelias? Esimerkiksi tän keikan aikana. Susta vähän on. Susta? No. On jotain, mitä me jaetaan. Mä oon niin utelias susta ja se on... Mä oon sanonut, että äänestä vihreitä, mut harrasta turkistarhausta. Vastusta rasismia, mutta muuta lieksaa, niin kuin, että valitse jonkin kumpi. Semmonen mä oon. Jorma, tykkääks mut vähemmän vai enemmän nyt tiedon jälkeen? Ainakin oot rehellinen. Mua harvittaa, että mä en niinku löytänyt sua heti ekan puoliskoon, niin me ei jutellut, koska tästä on tullut vielä hauskempi ilta. Tuu mun podcastiin joskus. Mun piti pyytää Köpiä, mutta se ehti lähteä. Ja Jorma on ihan yhtä hyvä. Jos et sä nuku, sulla on älyttömästi stressiä. Paras tapa purkaa stressiä on salamurhata joku. Suosittelen kokeilemaan. Siksi nimi onkin muutettu. Siksi nimi on muutettu täältä. Salamurha ja eturivissä. Sä myös näytät siltä, että sun tehdään sen Netflix-dokkari joskus. Mulla tuli räät nenästä, niin mä olen niin kovaa. Melkein kuuntelee death metallia runkaa tennissukkaan. Hei, kiitoksia teille. Tää on ollut erittäin mukava. Mun mä ajattelin, että mä ajattelin. Aatu Raitala!